No niin, Mauseri 8x57 IS. Nyt on asennettu Red Knucklein saksalainen laukasinkoneisto ja Red Knucklein oikealle kääntyvä 45 asteinen siipivarmistin. Ja normaali ratamatka 75 metriä ja nyt olisi tarkoitus kokeilla sitten Lapuan Naturalis 11,7 rammanen täyskupari hirviluoti. Vähän, että miten tämä käy tälle matkalle. Ja todentaa osumakuvia. Sanotaan, että erittäin miellyttävä lataus Lapualta. Lähtönopeus taitaa olla kyllä yli 800 metriä, mutta tuo kiikarin läpi katsottuna niin osumakuvio on musta alueella, eli riittää täysin hirven pyyntiin tarkkuudeltaan.